Hei. Miten Siljankaan meni? Voi, se poika on niin elävän ja täynnä riemua. Vähän niin kuin sä. No mikä se herra tohtorin on niin hyvälle tuulelle saanut? Sanni tässä vaan höpöttelee omiaan. Kiitos avusta. Sä oot ihan korvaamaton. Tiedetään. Nähdään taas. Sami tosiaan vihjas, että se haluaisi tutustua mun perheeseen, mutta mua vähän pelottaa. Mikä? No, onhan se nyt vähän jännää, joutuu silleen tuomaroiduksi. Hei, se on poliisi. Eiköhän sä joutunut vähän pahempiinkin paikkoihin. Mä oon vaan niin ihastunut siihen. Mä en halua, että mikään... Ulla, oliko sulla vielä jotain? Kuhan tässä tuulettelen, kun täällä on hirveän huono ilma. Niin joo. Ei se lähtenyt alas. Varmaan vieläkin korva kiinni ovessa. Toivottavasti se ei pahastunut. Varmaan loukkaantui verisesti. Kutsutaan se meille syömään. Eikä sen oikeasti suuttunut. Ei mä tarkoittanut Ullaa, vaan sitä sun Samias. Suostuisit nyt. Saatais mekin talenkaan tai muuta seuraa kuin toisemme. Miksei? Sehän voisi olla ihan hyvä idea.